Kun mä olin syönyt aamupalan, niin mä ajattelin ja mä tein sen. Mä siivosin mun kodin. No joo, se oli vähän raskasta, mutta hauskaa ja kivaa. Mä tein kaiken, mutta mä en nyt kerro ihan kaikkea, mitä mä tein. Mutta mä voin sen kertoa, mä pesin lattiat esim. Ja sitten samalla kun mä siivosin, niin mä kuuntelin musiikkia YouTubesta, kun mulla on telkkarissa YouTube, niin mä kuuntelin samalla musiikkia, kun siivosin, mä kuuntelin Indikaa. Vaikka Indika on lopettanut, niin mä tykkään sen musiikista vielä, kun mä löysin netistä Indikan. Mä löysin semmosen Indika-videon, missä ne laulaa tosi monta biisiä. Ja ettei vaan yhtä biisiä ja sitten loppu se jakso, tai siis se musiikki. Mutta sitten ootas, miten sen nyt sanoiskaan, niin joo, niin sitten ootas, miten sen nyt sanoiskaan, niin ootas, miten se nyt sanoiskaan, niin minä tykkäsin siivota oikeasti, se oli tosi hauskaa, kuten äsken sanoinkin, että se on hauskaa ja kiva. Ja ai niin, nyt mä muistan, ja mä pesin mun pyykit. Ja mä äsken hain ne pyykkikoneesta, mä laitoin, että se kestää se pesu 2 tuntia 12 minuuttia. No, mä hain ne äsken. Ja sitten ne on nyt tuossa kuivumassa. Ja muutenkin tänään on ollut ihan hauska päivä. Ja tämä päivä on lähtenyt hyvin käyntiin. Ja äsken mä vein roskat. Ja mut tuo ulkona on tosi kylmä keli, niin tää kuulostaa hassulta, mutta mun oli pakko. Niin mä juoksin äkkiä, että mä vien äkkiä roskat, kun oli niin kylmä täällä Jämsässä, niin kylmä keli. Siis eilenkin täällä Jämsässä oli pakkasta 30 astetta miinus. Ja kuitenkin. Niin mutta pääasia, että ulkona oli hieno keli ja nätti keli kuitenkin. Ja sitten mä kävin äkkiä postilaatikolla ja sitten äkkiä sisälle. Ja nyt mä oon täällä mun kodissa. Ja sitten mutta pääasia, että oli nätti keli kuitenkin ulkona. Se on kiva, että on lunta ja sillä. Ja ensi kuussa on mun synttärit ja täytän 22 vuotta. 12. päivä. Se on hyvin mielenkiintoista, mutta mulla on yhden julkiksen kanssa samana päivänä synttärit. Tai en mä tiedä, onko se julkis, mutta aika suosittu henkilö, mutta se on jo kuollut. Mutta onneksi se ei ole niinku julma ihminen, esim. Niinku Hitler. Että jos mulla olisi samana päivänä synttäri kuin sen, niin voi jummi jammi. Mulla on samana päivänä synttärit Abraham Lincolnin kanssa. Eli se oli kauan sitten Amerikan presidentti, mutta mä en muista minä vuonna hän kuoli, mutta sen mä vaan tiedän, että hän on jo kuollut. Mutta se on pääasia, että se ei ole julma ihminen. Nyt ei puhuta sitten enää siitä synttärijutusta, vaan mitäs muuta mä voisin vielä sanoa. Joo, oli kiva siivota. Anteeksi, mä sanoin se uudestaan, että oli kiva siivota. Kun mä vaan halusin sanoa sen, että oli kiva siivota. Sitten. Musta on tosi kivaa, kun ootas, miten sen nyt sanoiskaan, niin ootas, miten sen nyt sanoiskaan, niin ootas. Miten sen nyt sanoisikaan, niin no, pääasia, että on ollut hauska päiväkin. Ja
Tänään tulee vielä lisää YouTube-videoita mun YouTube-kanavalle.